No niin, siihen se nyt sitten kaivo 2011 vuoden ensimmäisen kiinni jäämisen. Ei tuommoitteella loppuun ajatella T63 miseliinillä kauheasti tällä lumessa mennä. Se on takaharukkaansa myöten nyt siinä. Helvetin hauskaa ruveta repiin, kun ei polvikaan ole ihan täysin vielä kunnossa. Tonne päin piti jatkaa, mutta pysähdyin tuohon sen takia, että sain otettua kuva, että kun piti lähteä liikkeelle, mutta eihän se sitä mihinkään lähtenyt. Nyt koitetaan saada jotenkin revittyä. Sitä äsken jo koitin nostaa sitä, mutta ei pysty nostamaan, sattuu polveen. Kai se jotenkin sitä pois nyt sitten kumminkin saa. Ja tuommoittella kovapintaisella tiellä pystyy ihan hyvin ajaa näillä kesärenkailla. Siinäkään on ihan hirveästi pintaa, on Pildeman rengas. Ja takarengas tosiaan oli tommonen, ei se täällä pehmeänä lumessa mitään pidä. Itsensä siihen kaivoin, enempää en viittinyt ruveta kaivoa. Tätä olisi jatkunut sen suurin piirtein 5-6 kilometriä eteenpäin. Katsotaan miten se lähtee.